Pawner-korttitulostin on erittäin hyvä ratkaisu silloin, kun sun tarvitsee tulostaa esimerkiksi työpaikan henkilökunnalle kuvalliset henkilökortit tai tapahtuvaan osallistuville nimikortit. Ja tämä korttitulostin tulostaa pankkikortin kokoiselle muovikortille erittäin laadukkaan värillisen tulostuksen. Kun aletaan tulostamaan, niin valkoiset kortit laitetaan tänne syöttökoteloon ja sinne mahtuu 100 tyhjää korttia. Ja luukku kiinni ja valmiin kortit tulee sitten täältä toisesta päästä. Tulostimen sisällä on värinauha ja värinauhassa on kaikki värit. 400 kortin jälkeen vaihdetaan sitten värinauha. Ja liitetään tietokoneeseen USB-liitännällä tai lisävarusteena saatavalla Ethernet-verkkoliitännällä. Nyt näytän, miten Cardpresso-korttiohjelmalla tehdään kortit työpaikan henkilökunnalle tai osallistuja-nimikortit tapahtumaan osallistujille. Avataan Cardpresso-ohjelma ja klikataan täältä kortin luonti. Sen jälkeen voi valita, että minkälaisen kortin tekee. Täältä rastiruutu, jos tekee pystymalliset tai ilmaruksia, näkyy vaakamalliset. Ja CR80 on se yleisin korttistandardi. Sen jälkeen aukeaa se tyhjä korttipohja. Niitä voi tehdä rajattoman määrän erilaisia, ja kun se on kerran tehty, niin se tallennetaan eikä tarvitse toista kertaa tehdä, mutta tehdään ihan alusta. Eli siinä voi ensinnäkin laittaa ihan rajattoman määrän tekstikenttiä. Täältä vasemmasta reunasta klikataan, niin sitten voi raahata sopivalle kohdalle ne tekstikentät. Ja täällä voi valita myös fontit. Kaikki Windows-fontit on käytettävissä. Sen jälkeen voi esimerkiksi laittaa yrityksen logon, eli lisää kuvakenttä. Ja sen voi laittaa halutulle kohdalle. Ja kuvakenttä lisätään täältä. Näin. Ja siinä on kaksi vaihtoehtoa. Voi kuvat ottaa joku webkameralla. Tässä on nyt kiinteä kamera, mutta voi olla piuhan päässä oleva kamera, jolloin saadaan sopivalle kohtaan se vaikka 5 metrin päähän se kamera. Ja kun kuva otetaan, niin se näkyy suoraan ruudulla. Klikataan tästä. Niin kuva tulee heti suoraan tähän ruudulle. Sitä pystyy kuvaeditorissä tarvittaessa zoomaamaan. Se on yksi keino liittää kuva. Taikka sitten toinen tapa on liittää kuvat, jos ne kuvat on tietokoneella tiedostona. Niin täältä valitaan tietokoneelta kuvatiedosto. Ja zoomataan oikealle kohdalle. Ja silloin kun kirjoitetaan nimiä, klikataan kenttä aktiiviseksi ja painetaan Enteriä. Siihen voi kirjoittaa nimen ja näin. Ja sen jälkeen klikataan täältä tulosta kuvake ja klikataan tulosta. Niin siinä on parikymmentä sekuntia, niin on valmis muovinen laadukas kortti pöydällä. Näin helppoa on korttien tekeminen Pawner-korttitulostimella ja korttiohjelmalla.